Joo, päivitys on tehty, hankintoja on hankittu. No päivitystä ei ole vielä sinänsä kyllä tehty, koska osathan ovat tässä. Emolevy, prosessori, tuuletin, muisti. Ja sit mä kaivoin vielä jostakin minun kätköistäni tällaisen lämpötahnan. Mitä en sit tiedä. Tarviko käyttää, katsotaan mitä tuota löytyy, jos sieltä löytyy vielä jotain omaa tuotetta, niin silläkin voitaisiin testata ennen kuin sit ruvetaan tätä repimään auki. Mutta joo, se nämä nyt ei ollut ehkä se tärkein. Tossa on tärkein ja tässä on tärkein ja on tämäkin aika tärkeä. Siinä on Intelin 12 sukupolven Intel i9 prosessori. Tämä on 1200-900K, missä on 30 megaa välimuistia ja niin päin pois. Tämä on aivan vallattoman hyvä. Tarkemmat speksit tulee varmaan ruutuun nyt. Mutta siis joo, se on täällä. Teemme unboxingin näistä kaikista tuotteista vielä erikseen ja ihmetellään sitten niissä tarkemmin, että esimerkiksi tätäkin, että kun tämä oli nyt vaikea, kun ne laittoivat tällaiseen isoon boksiin tän, niin tämä oli ihan oikeasti hankala, kun tämä ei meinannut reppuun mahtua. Kun mulla oli siellä toikin, niin tämähän ei sitten enää sen vierelle mennytkään mitenkään kivasti. Sitten tosiaan jo, että se pysyy viileänä, niin hankin sitten tällaisen Be Quietin Darkaroko Pro 4, ison tuulettimen. Siis mähän meinaan nyt laittaa nämä osat mun nykyiseen koteloon ja käyttää myös sitä nykyistä virtalähdettä, mutta mulla on se optio, että mä ostan sen uuden virtalähteen, jos ei se jaksa nyt näitä kaikkia pyörittää näytönohjaiminen sun muineen. Mutta joo, tämä on sitten ehkä niin kun todella tärkeäkin tässä, koska tämä on 1700 kantaiseen prosessoriin sopiva, mutta mä säikähdin ihan hirveästi sitä ei toimiteta tämän mukana. Be Quietilla on kuitenkin semmoinen hieno järjestelmä, niin kuin aika monella muullakin tuuletinvalmistajalla, että ne saa ilmatteeksi sieltä tilata sitten sieltä valmistajalta tällaisen niin kuin sarjan, millä tämän saa sitten 1700 kantaa kiinni, mitä siis tuo prosessori tietenkin on. Mutta joo, mä sen verran menin jo tätä avaamaan, että mun piti heti tarkistaa se, että löytyykö täältä se. No, ainakin dokumentit löytyy sille 1700-sarjalaiselle. Et luulisin, että siellä kiinnikepaketissakin sitten siihen se kiinnike löytyy. Mutta se selviää sitten tosiaan vasta kasausvideon aikana. Että joo, sen verran tein juu, avasin, koska se oli pakko selvittää. Mutta mä silti tilasin ja sain sieltä sen paketin, mutta se on vielä postin matkassa ja koska posti on kyseessä, niin ymmärrettävästi siinä voi mennä vaikka kuukausia ennen kuin se tulee. No, sitten muistit. Tämä on DDR5, eli 15, uusinta uutta melkeinpä. Ei mitään hirveän nopeaa. Tässä on 64 gigaa yhteensä, eli 32 gigan kampaa. Ja en mä tiedä, luulisin, että tämä riittää. Nopeudethan on, että se, toi CL, eli Kalinin on 38, 38, 38. Eli suhteellisen nopeasta muistista olisi kyse kuitenkin. Onko tuo nyt sitten se 4800 MHz, siinä on MTS, mutta mä en itse asiassa muista enää, mitä mä oon tilannut, mutta edelleen speksit tulee tuohon johonkin näkyviin näistä kaikista. Lukeekohan se tossa? Nyt on kyllä sen verran pientä ränttiä, että ei ota selkoa. Joo, no ei, se on siinä. No on muisteja, ei mitään ihmeellisiä siinä. Sitten, totta kai, se tärkeä, mihin kaikki tulevat kiinni, eli emolevy. Gigabytein C690 Intelin piirillä varustettu emolevy, tosiaan PCI-5. DDR5 tuki ja on sitten tietenkin yhteensopiva suoraan tämän 12 sukupolven prosessoreiden kanssa. Tämä ei ole ihan niin kuin heikoimmasta päästä oleva, mutta sitten taas toisaalta, kun nykyään mietitään näitä emolevyjä, niin nämä on aika perus emolevy siinä mielessä, että mitään ihmeellistä, tässä ei ole langatonta verkkoyhteyttä suoraan ainakaan pitäisi olla.
Voihan siellä yllätyksenä jotain löytyykin, mutta tuossa näkyy noita yksinkertaisesti noita speksejä. Siellä on HDMI 2.0 DisplayPortti, että jos me halutaan käyttää Intelin sisäänrakennettua näytönohjainta, niin sehän sitten onnistuu tämän kanssa. Mutta mullahan on tuolla tuota Radeoni, mistä me kuva otetaan, mutta se miksi mä tykkään tästä nyt erityisen paljon on, tai tuosta prosessorista on se, että siellä kuitenkin on nyt se IGP, ja millä me pystytään renderoimaan videoita huomattavasti nopeammin kuin ilman sitä. Se on tärkeä ominaisuus. Ja DDR5 tietenkin joo, sitten siinä on 4 dimmipaikkaa, 2 PCIe:tä. 3.0 PC, mä en oikein tiedä mitä ne tuolla hakee. Miksi siinä sanotaan, koska noista nyt ei tarkemmin tässä kerrota. Edelleen speksit tulee ruutuun nyt. Siinä on 600 paikkaa, 4 M2 paikkaa, eli NVMe paikkaa. Se on aika mieletöntä, että niitä löytyy. RAID-tukikin löytyy niille 0, 1, 5 ja 10. Aika perus, mutta mä en tiedä, tarviiks mä sitä ainakaan ihan heti, kun mulla ei ole noita NVMe-levyjä enempää kuin yksi, niin, tai niin kuin samalla nopeuksisella, niin sitä ei ehkä kannata käyttää. USBtä löytyy vaikka kuinka paljon, niin kuin tuosta näkee audion ALC:n piirillä oleva. Ja form factor on ATX. 2.5 gigaa, mä en ymmärrä sitä oikein niin kuin toi verkkoliitin R45, se on 2.5 gigaa. Mä en tiedä mistä ne on löytäneet näitä 2.5 gigaa, mikä ihmeen väliinputoja nopeus se on, että mä ymmärrän sen gigaan, sit mä ymmärrän sen 10 gigaa, mikä ihmeen 2.5, miksi? Mennään siihen 10 nyt ihan suoraan, tää on vähän hölmöä, mutta no ei sillä. Mähän en sitä käytä, kun mulla on toi 10 giganen niin kuitu, niin se menee sitten ihan omalla kortillaan. Ja sitten tässä on muutenkin se, että kyllähän mä lania tietenkin käytän, mutta se toimii mulla gigasena, kun mulla täällä kaikki laitteet gigasia on. Niin, joo. Mut joo, tosiaan, tähän pitäisi mennä suoraan. Tässä on myös se hyvä ominaisuus, että jos ei toi prossu nyt lähde tällä suoraan heittämällä, niin BIOSi voi päivittää ilman, että niin tarvii olla edes prossua kiinni tässä. Et se on niinku ihan mahtava ominaisuus, että ne on lopultakin ottaneet sen laajemmin käyttöön. Et Gigabyteillahan on jopa niissä halvemmissa malleissa, niin löytyy tämä ominaisuus. Mahtavaa. En mä tiedä. Tässä nyt on lyhykäisyydessään tämä esittely. Näistä tämä nyt oli vähän huono esittely, mutta mä oon väsynyt, kello on 23.53 jopa. Noinkin paljon, että mä ajattelin, että mä jätän tämän huomiseen, mutta ehkä mä nyt, niin kuin aina, niin keskellä yötä on paras todella väsyneenä ja kauheessa kolakänneissä rupeat tekemään tätä hommaa, ja kyllähän mä sen nyt niinkin teen. Pidetään näistä perinteistä huoli. Munhan tässä täytyy nyt alkuun pitää nyt tietenkin rupeaa purkaa sitä mun nykyistä emolevyä kuin tietokonetta, että mä saan siitä sen kotelon käyttöön. Mä yritän tehdä sen sillä tavalla, että ei mun tarvitse sitä ihan kokonaan purkaa, ettei tarvitsisi ottaa kaiken maailman virtalähteitä sun muita sieltä pois, mut mä en oikein muista, miten mä sen kaapelmanagmentin on siihen tehnyt. Et kyllä siinä voi olla aikamoinen purkuprojekti edessä, mut sen mä teen. No okei, mä voisin kyllä unboxata nää ehkä. Mä kiinnostan tää emolevy niin paljon, että mä ehkä nyt joka tapauksessa sen voisin tässä tehdä ekana. Toi prossu tehdään periaatteessa viimeisenä, koska mä en halua, että siihen täällä leijailee näitä kissankarvoja, niin ei sen tarvitsisi nyt ihan oikeasti niitä rupea syömään. Näissä nyt ei ole sinänsä mitään unboxattavaa. Nämä on muistoja, nämä ei ole nyt niin ihmeellisiä, mutta kyllähän nämä kaikki muut vähän enemmän kiinnostaa varmaan. Niin. Joo, mä avaan tän emolevyn ja tökkään siihen kiinni nyt ainakin nämä muistit ja ehkä ton prossunkin sitten kuitenkin, koska sitten kun se on valmiina siinä, niin se on helppo siirtää sellaisenaan sitten sinne kotelon sisään. Joo. Mitä näihin meni? No näihin meni noin 1400 euroa. Tämä
Quietin Dark Rock Pro 4, tämä, niin sehän nyt sitten maksoi noin 100 euroa. Ja mä tiedän, että mä maksoin ehkä parikymppiä liikaa siitä. Mutta ja muutenkin tässä vaiheessa ei ehkä ollut hyvä tehdä tätä ostosta. Et jos mä olisin nyt pari kuukautta odottanut, niin sit mä olisin saanut ne Intelin uudemmat prosessorit, mutta en mä tiedä, siinä mä olisin kuitenkin sit taas hävinnyt jotain satasia, että on sen verran kalliimpia. Se, mihin tämä kone nyt on tulossa ennen kaikkea, niin on tietenkin se videoeditointi. Et mulle se on niinku se syy, miksi mä haluan päivittää koneita, ei pelit. Pelit ei ole kiinnostanut mua pitkään aikaa. Et ne pelit, mitä mä pelaan, niin mä ton Jamin kanssa pelailen ja siinä sitten oikeastaan on, että mä en enää niinku syty peleistä juurikaan. Et tämmönen hyötyohjelma ja editointi ja kuvan käsittely, tämmönen on se mun, mihin mä sitä raakaa tehoa tarviin paljon. Ja miksi mä en, joo, jatketaan vielä sillä, että miksi mä en siirtynyt sitten kuitenkaan AMD:hen takaisin. Ja miksi mä en ottanut sitten sitä Threadripperia. No, Threadripper maksaa paljon. Mä en halunnut ostaa Threadripperia myöskään sen takia, että se on se DDR4 ja sitten siellä on melko hitaat PCIe-väylät sun muut, siellä on, onko se, pääskö ne jopa neloseen asti, mutta siinä on kuitenkin sellaisia, että se ei ole niinku tulevaisuusvarma se alusta. Ja kohtahan ne on julkaisemassa ilmeisesti sitten siihen sen vitoseen perustuvia Threadrippereitä, mutta siihen menee vielä 100 vuotta aikaa ja niiden hinnat on sitten taas alkaen varmaan siitä jostain 3 000 12 000. Että joo ei, en mä, nyt mä en lähde siihen linjalle. Sitten joo, entäs Ryzenit, miksei Ryzen 5 kelpaa, Ryzen onko se nyt 9, miksei se kelpaa, koska siinä se monessa benchmarkissa voittaa jopa tämän 1290. No, saatavuus. Ja sitten on myös se, että edelleen DDR4. Eli kyllä mä haluan mahdollisimman tuoretta. Sitten kun mä teen tämmöisen päivityksen ja tätä tuoretta tekniikkaa on tarjolla, niin mun sattuu jotenkin ostaa. Tääkin vähän sen repi, kun mä en nyt odottanut siihen 13 sukupolveen, mutta senkin saatavuus ei ole vielä, niitä ei vielä ole tuolla yleisesti saatavilla, niin otin sen, mitä nyt tarvin, koska toi mun nykyinen kone, niin se, siinä on tullut tunnit täyteen, että se ei ole luotettava enää. Mä en tiedä, mitä sille on tapahtunut, että se on kuitenkin palvelu, oliko 2016, että tosi pitkä se on palvelu. Ja se toimii vallan mainiosti Linuxissa, niin kun se on nopea ja näin poispäin, mutta siinä on justiin sit se, että renderointiajat, varsinkin Linux-puolella, kun sitä GPU-tukea ei vieläkään ole siellä saatu kunnolla toimimaan, niin kaikki perustuu silloin tuohon prosessorin sisäiseen grafiikkaprosessoriin. Ja Intel handlaa sen homman todella hyvin. Siellä on Hevekki-tuki suoraan sisäänrakennettuna. Se on mun mielestä niin kun se on tosi tärkeä mulle, niin sillä mennään. Et AMD, miksei sitten parin vuoden, 4 vuoden päästä? Ehkä sit ollaankin niin kun ihan eri lukemissa varmasti ja katsotaan, miten Intel pystyy niihin vastaamaan. Mutta nyt tein tällaisen hurjankin ratkaisun, vaikka olin kovasti puhunut siitä, että seuraava kone tulee olemaan Threadripperi. Mutta sitten nämä niin kun tämmöiset ikävämmät tosiasiat iski aika paljonkin rajoittamaan sitä haavetta, varsinkin se, että se aloitushinta niissä Pro-prosessoreissa on siellä 2,5 tonnissa, niin kyllähän siinä nyt ihan selkeästi tulee jotain. Ehkä ei. Mutta nämä maksoi pyöreästi 1400 ja mä saan suhteellisen hyvän tehopakkauksen tällä. Niin ja ehkä 1500, jos mä nyt sen ostan sen virta lähtee vielä tähän päälle, mutta
Mä en lähtenyt sitä, että mä halusin vähän tietenkin yrittää säästää, että jos mä saan tuolla nykyisellä tää toimii, niin mikäs jottei. Mun laskutaito ei riitä siihen, että mä pystyisin sen sanomaan ennen kuin nämä osat on kiinni siinä, että katsotaan mitä tulevan pitää. Täältä.